vasen 3, 30 oikee 1. Vasen laita ja lyhyt oikee 200. Vasen 1 kapee, älä 50. Nyppy vasen laita hyppää ehkä 20 oikee 1 ahdas. 30. Mikä siellä oli? Nyppy lyhyt oikee 1. 20 lyhyt vasen 2, 70. Mennäköhän me edes ryhmä. Lyhyt vasen 2, ahdas ja oikee 3. 30 oikee 1. Ja vasen 1 ahdas kiviaita, 100. Älä tarjo. Vasen 2 pidä ja pitkä oikee 1. Ykkönen tähti. Ja vasen 1 aukee, 5, 50. Lyhyt vasen 2 ja oikee 1 ahdas loppu. Ja nyppy keskeltä, 10 oikee, 2, 30. Nyppy lyhyt oikee, 2, hyppää, 100. Pitkä vasen, 3 kirtaa, 2 ahdas. Ja pitkä oikee, 2. Ja pikku nyppy, 20 vasen, 1 aukee vähän. Jatkuu, nyt vasen, 2, 20 oikee, 1. 20. Oikee 2 pidä ja pirun pitkä vasen 2, tilaa 100, tunneli ja vasen 1 vähän ahdas. 120, huomio, nyt oikee 1 tosi ahdas. 50, vasen 2, älä lopussa ahdas, kivi sisällä jatkuu, pitkä nyppy keskeltä ja lyhyt oikee 2. Ja lyhyt vasen 1 ahdas, älä 20. Oikee 2 kirraa 1, pitkä ja tiukka. Oikee 1, pitkä. Joo. Sä kirraa. 20 pitkä vasen 1 kirraa ja serpo oikee 1. Tosi tiukka toi. 20 vasen 1, tiukka. Takavino vasen 1, risteys. Ja lyhyt oikee 1. Lyhyt vasen 1, heti lyhyt oikee 2. 20. Nyppy oikee 2 kirraa 1, pitkä. Jatkuu oikee 1. Vasen 1 ahdas. 20. Pitkä vasen 2 pidä lopussa. Ja nyppy lyhyt oikee 1 sido hyppää. 30. Oikee 1. 30. Vasen 5 oikee 5. 30 huomio puulta. Pitkä vasen 2 kirraa. 70. Oikee 4. 1. 50. Nyppy vasen laita ja lyhyt oikee 1 tosi kapee. 30. Pikku nyppy keskeltä täys ja lyhyt vasen 3. Ja nyppy 50. Lyhyt oikee 1 maalikivi ulkona. 50. Vasen 3. Mä en tiedä meneköhän mä etyrengas, kun toi oli tossa. Mikähän siinä oli siinä täyssys? Siellä on sisällä joku. Mut en mä ajanut kun sitä linjaa pitää. Joo. Mä ajan ihan rauhassa, niin katsotaan, että ei sillä ole mitään. Helvetin liukas. Mä ei ollut niin kokea mitään tuntumaan.